Ollut hyvä. Sain umbennit tosta massoista. Niin. Okei. Mulla on enää missään bännejä. Joka pane hiljaa, kun mä en jaksa kuunnella. Siis mä olin nyt. Joo! Se teillä. Joo. Ehkä siellä on vaan paremmat Helvetti. No mun pitää tappaa kun naifella. Vittu mä taimauttaan, sit mä en jaksanut kuunnella sitä. Saat... Jolle puhut sun kavereilla. Varmaan ollut alasta taas kavereilla. Vittu mä en jaksa. Äijä on joku 10. No en tiedä. Saathan pari vuotta jotain vanhempia, sit heti isotellaan tollain. Mitä helvettiä, kullipora koodaa. Vittu, toinen runi putkeen. Se koodaa vittu. Oho, mitä helvettiä. Koodaaks se oikeesti? Mä menen spektaittaa. Se koodaa oikeesti. No. Mä Älä bännää vielä, mä haluan kattoo vielä hetki. Siis mä pelaan tolleen samalla tavalla. Älä bännää vielä. Vittu! Vittu! Vittu mä bännään sut! Saatana! Vittu sun kanssa. Vittu, voi.